Ensimmäinen koulupäivä on hermoja raastava jokaiselle oppilaalle. Minun ensimmäinen päiväni uudessa koulussa oli todellinen painajainen. Olin 14-vuotias ja perheeni oli juuri muuttanut uuteen kaupunkiin. Isälleni oli tarjottu töitä firmasta, jonka palkkataso oli huomattavasti korkeampi verrattuna hänen edelliseen työnsä. Parin viikon sisällä saimme vanhan talomme myytyä ja vuokrasimme asunnon paikkakunnalta, jossa isän uusi työpaikka sijaitsisi. Muutimme kesän aikana, joten minun ei tarvinnut aloittaa opintojani kesken lukukauden, vain sain aloittaa uudelta luokka-asteelta muiden kanssa samaan aikaan. Ensimmäisen päivänä kävelin yksin kouluun. Olin hermostunut, sillä sosiaaliset taitoni olivat heikot ja pelkäsin uusiin ihmisiin tutustumista. Saavuttuani koululle tarkistin postista saamastani lukujärjestyksestä, että ensimmäinen tuntini olisi matematiikkaa luokkahuoneessa 104. Kävelin pitkin käytäviä ja etsin oikeaa luokkahuonetta, mutta minusta tuntui, kun koko koulu olisi yksi sokkelo. Hetken päässä kello soi ja oppilaat kiirehtivät luokkiinsa. Alle minuutissa käytävät olivat autioituneet. Mikään luokkahuoneiden oviin raapustettuista numeroista ei vastannut minun luokkani numeroa. Huomasin käytävän päässä olevat puisat pariovet ja päätin tarkistaa, jatkuiko käytävän niiden takana. Työnsin raskaat ovet auki ja edessäni oli kuin olikin käytävä, mutta se oli pölyinen pimeää ja osa käytävän lokeroista oli avoinna tai niiden ovet puuttuivat kokonaan. Ilmassa leijaili pistävä homeen haju. Olin kääntymässä takaisinpäin, kunnes tajusin tarkistaa ovien numerot 100, 101, 102. Aloin kävelemään pitkin käytävää ja katsoin luokkahuoneiden ovissa olevista ikkunoista sisään. Ne olivat kaikki tyhjiä. Sitten löysin sen luokkahuoneen 104. Kiihdytin askeleiteni tahtia ja kurkistin ikkunasta. Kaikki oppilaat istuivat pulpettiensa ääressä ja opettaja seisoi liitutaulun vieressä. Avasin oven hiljaa ja menin sisälle. Kukaan oppilaista ei huomioinut minua millään tapaa. Aloin pyytelemään kiusaantuneesti anteeksi myöhästymistä, mutta opettaja vain käänsi selkänsä minun päin ja alkoi kirjoittamaan liitutaululle. Punaistuin häpeästä ja kiirehdin istumaan ensimmäiselle vapaalle penkille. Opettaja oli kirjoittanut oman nimensä taululle. Se oli rouva Taylor. Olin hermostunut ja hämilläni, joten en halunnut kiinnittää muiden huomiota itseeni. Siksi pysyinkin lopputunnin hiljaa ja ratkoin taululle kirjoitettua ongelmanratkaisutehtäviä. Oppi tuntui kestävän ikuisuuden, kunnes kello viimein soi merkiksi sille, että välitunti oli alkanut. Muut oppilaat juoksivat välittömästi ulos. Minä katsoin kelloani ja huomasin se olevan jo 3 iltapäivällä. Koulupäivä oli jo päättynyt ja olin ollut vain yhdellä oppitunnilla. Menin käytävälle ja yritin löytää ulospääsyä. Yhtäkkiä kuulin jonkun huhuilevan nimeäni ja katsoin taakseni. Huomasin jonkun opettajista kävelevän minua kohti kulmat kurtossa. Hei! Juuri sinä! Etkö olekin se uusi oppilas? Hän kysyi. Kyllä. Missä olet ollut? Olen etsinyt sinua koko päivän. Miksi et osallistunut tunnille? Hän kysyi tiukalla äänensävyllä. Mutta minä olin tunnilla. Minä tunnilla sinä olet? Rouva Taylorin tunnilla vastasin. Luokassa 104. Opettajan silmät laajenivat ja hän raivostui silmin nähden. Luulet olevasi varmaan todella hauska, hän huusi. Häijy silmieni edessä. Olin tyrmistynyt ja mietin koko kotimatkani ajan, mitä olin tehnyt väärin. Saavuttuani kotiin käynnistin tietokoneeni ja aloin etsimään tietoa koulusta ja rouva Taylorista. Järkytyin siitä, mitä löysin. Uutisartikkelit kertoivat kauheasta kouluammuskelusta, joka oli tapahtunut 10 vuotta sitten. Aikaisin eräänä aamuna mielenvikainen asemies oli kävellyt koululle ja aloittanut ammuskelun. Hän oli seisonut luokkahuoneen ovella ja ampunut ensin opettajan, sitten oppilaat yksitellen. Artikkeleihin oli lisätty kuvia luokkahuoneesta, jossa ammuskelu oli tapahtunut. Tunnistin sen välittömästi. Luokkahuone 104. Ohessa oli myös luokkakuva oppilasta ja rouva Taylorista, jotka kaikki hymyilivät iloisesti. Tunsin itseni huonovointiseksi. Käteni tärisivät ja kylmät väreet kulkivat pitkin kehoani. Vietin koko yön hukien itselleni, ettei se voinut olla mahdollista. Seuraavana aamuna oli liian kauhuissani
mennäkseni takaisin kouluun. Purskahdin itkuun ja kerroin vanhemmilleni edellisen päivän tapahtumista. Ensiksi he olivat varmoja, että kaikki johtui vain suuresta muutoksesta elämässäni, mutta sen jälkeen, kun olin kieltäytynyt menemästä kouluun koko viikkona, he luovuttivat ja sallivat minun vaihtaa koulua. Yritin unohtaa tapahtumat ja jatkaa elämääni tavallisen tapaa. Onnistuinkin siinä melkein. Tänä aamuna sain kirjan postissa. Kirjassa ei ollut postimerkkiä, vaan joku oli tuonut sen postilaatikkoamme. Avattuani sen luin kirjan sisällä olevan lapun. Tunsin kyyneleiden kohoavan silmiini pelosta. Se oli kutsu luokkakokoukseen ja sen oli allekirjoittanut rouva Taylor. Siis joo, tää on ensimmäinen creepypasta, minkä mä luen tänne mun uudelle kanavalle. Mä varmaan luen näitä lisää ja moro! Tässä on Zelda-chan ja I'm out. Moro!